Tästä pöydästä voi päätellä jotain. Tänään puhutaan Robocopista. Tänään puhutaan Robocopin 4K Ultra HD-versiosta ja sitten tänään puhutaan myös Robodocista, eli dokumentti, lähes 5 tunnin dokumentti, minkä just tällä joulunpyhinä nyt kattelin, viime joulunpyhinä. Siinä on paljon puheenaihetta. Myöskin ajattelin tänään esitellä vähän tätä mun Robocop-kokoelmaa, joten I'd buy that for a dollar. Kyllä, Robocop oli vuoden 1987 elokuva, jonka ohjasi Paul Verhoeven. Ja sen on käsikirjoittanut sellaiset äijä kuin Ed Neumeier ja Michael Miner. Ja ne oli nuoria käsikirjoittajia, nälkäisiä tyyppejä, jotka halusi tehdä pistää niin kuin kunnon leiman sitten niin kuin itsestään Hollywoodia. Teki oikein viimeisen päälle tämmöinen cyborg väkivaltaisen toimintaseikkailu, satiirisen ja kyynisen tarinan. Ja Paul Verhoeven hieman vastahakoisesti sitten lähti ohjaamaan tätä elokuvaa. Ja niin tämähän päätyi sitten Orionin ohjelmistoon, eli Orion tuotantoyhtiö, eli ne oli saanut niitä mainetta Terminaattorilla, Return of the Living Deadillä ja Platoonilla, vain muutamia mainitakseni, mutta siis pointti on se, että Orion oli hyvin tämmöinen tekijävetoinen, eli siis niin kun, Orion antoi vapauksia niin kun tekijöilleen, toisin kuin ei välttämättä ehkä enää niin kun Hollywoodissa 80-luvulla nämä isot studiot antanut vastaavaa, mutta sen alaisuudessa tämä elokuva pystyttiin valmistamaan kyllä sitten, ja come on, ei mun varmaankin tarvitse kertoa Robocopin juonta, mutta näin pähkinän kuoressa, että kyttä nimeltä Murphy menee uuteen poliisipiiriin ja sitten Clarence Boddicker ja Kusimulkku-jengi väijyttää sen sitten tehtaalla ja ampuu sen aivan seulaksi. Ja sitten tämä Nancy Allenin esittämä partneri sitten näkee Murphyn, eli Peter Wellerin ruumiin siellä sitten ja soittaa kytille, että voi vittu, tulkaa äkkiä auttaa tällä. Sitten helikopteri saapuu ja Murphy viedään sairaalaan, mutta julistetaan kuolleeksi sitten. Mutta paha yhtiö OCP sitten Miguel Ferrerin porukan johdolla, siis tämä tuotantoporukka, niin ne on rakentanut sitten, tai tekee Murphysta sitten tämmöisen Robocopia. Sitten on pitänyt, että se on muisti vedetty niin kuin kokonaan niin kuin sileeksi tällään, mutta kun Murphy sitten, eli Robocop, lähtee sitten kadulle partioimaan, niin pikkuhiljaa alkaakin muisti palaileen pätkittäin sieltä sitten ihmisyys kuitenkin kaiken kylmän koneiston takana, löytää sieltä oman polkunsa ja pian sitten tämä Murphy lähtee sitten omatoimisesti omiin kyttätehtävilleen ja tarkoituksena hänellä on selvittää, että kuka hänet tappoi ja mistä ne saadaan nämä kusipäät nakeliin. Siinä on aivan mahtava yksinkertainen tarina kyllä, yksinkertainen kyttäkostotarina tällään, mutta höystettynä tämmöisellä hyvin kyynisellä satiirilla ja kritiikillä amerikkalaista mediayhteiskuntaa ja siis yleensäkin tästä Reaganismia kohtaan, eli tämmöistä kulutushysteriaa kohtaan. Tämä ilmenee paitsi niin kuin hyvin tämmöisenä niin kuin synkeänä huumorina, mutta myöskin sitten tällaisena niin kuin hauskoina tietoiskuina, että välillä meille näytetään näitä uutislähetyksiä ja näitä tämmöisiä mainoksia, mitkä luovat kyllä mun mielestä niin kuin yksinkertaisella tekniikalla luo niin kuin tämän maailman, tai kuvaa tämän maailman isompana kuin se onkaan tässä elokuvassa. Että tämä oli pienen budjetin elokuva, mutta mun mielestä tämä on onnistuttu tekemään helvetin hyvin. Siis sillä, että tämä niin kuin semmoinen elokuva, missä kaikki tähdet ovat olleet kohdallaan, niin kuin siis käsikirjoitus, ohjaaja, tuotantoyhtiö antanut tehdä, tehkää vaan jumalauta. No ei se niin helppo ollut, tästä dokumentista se kävi ilmi, puhutaan sitä lisää tuossa. Ja sitten myös niin kuin näyttelijät, Peter Weller, mikä joutui käymään helvetin läpi, kun se niin kuin, tiedätkö, harjoitteli Robocopina olemista, ja sitten se, mitä ne oli 4 kuukautta reenannut sen pantomiimikon kanssa, jumalauta. Sitten oli sanottu, että hei, tämä puku ei tämä taivu semmoiseen liikkeeseen, mitä te olette harjoittaneet. Se oli, voi vittu, ei tässä tule vittu mitään. Tämä oli monta kertaa sillä lailla tämä tuotanto, että se meinattiin lopettaa. Siis se on hämmästyttävä, varsinkin kun katselee tuon Robodocin, niin hämmästyttävä, että tämä niin kuin edes ylipäänsä on olemassa tämä elokuva, ja että se on niin hyvä kuin mitä se on. Siis Robocop, actioni, väkivaltaisuus, veri,
erikoistehosteet, siis Robotiin suunnitteli tämän niin kuin robottipuvun sitten, ja kuuleman mukaan sitten lähes joka päivä, niin aina kun robottiin tuli kuvauspaikalle, niin aina joku hirveä riita Verhoevenin kanssa niin kuin oli siitä, että niin kuin tästä ilmapiiristä vielä, siihen vielä lisätään se, että tämä oli kuvattu ei Detroitissa, niin kuin mihin tämä sijoittuu, vaan tämä on kuvattu Dallasissa kesällä. Ihan vitun kuuma. Peter Weller, jumalauta, se on robottipuku päällä siellä. Joudutaan aina kuvausten välissä pistää jollain tuulettimella sinne niin kuin ilmaan, kun jumalauta jätkä muuten niin kuin kuittuisi pois. Ja oli menettänyt monta litraa nestettä aina päivässä tai jotain mitään semmoista. Niin kuin, ihan helvetilliset olosuhteet kyllä, tämän elokuvan teosta. Ja siis musiikki. Basil Poledouris. Ei sille mahda mitään. Niin kuin esimerkiksi tässä nyt, kun katselin tätä 4K Ultra HD:tä, mikä on about samanlainen muuten kuin tämä vanha Arrow-videon Blu-ray-julkaisu, niin siis ei voi mitään. Joka kerta aina, kun menu palautui ekstrasta siihen, niin on aina pakko jäädä kuuntelemaan tätä teeman musiikkia. Siis Basil Poledouris on onnistunut tekemään mun kirjoissa ehkä yhden mahtavimmista niin kuin elokuva soundtrackeista ever, kyllä. Että niin kuin, tätä mä just tarkoitan sillä, että niin kuin, tää on niin kuin, hämmästyttävä, että joskus onnistuu niin kuin, menee, niin kuin, palaset loksahtaa näin hyvin ja klassikoita syntyy. Siis vittu se remake, mikä tuli sitten 2019, ei kyllä se oli vanhempi, en mä muista, mutta siis ihan sikapaska. Ja siis niin kuin kakkonen, tässä mulla on kakkonen, Robocop kakkonen, niin en mä sano, että tämä on paska elokuva, mutta tämä vähän niin kuin, tämä ei niin kuin ymmärrä sitä, mikä on ykkösen. Tämä yrittää olla samanlainen, mutta tämä kakkonen ei ymmärrä ykkösen sitä sielua. Se sielu on, että vaikka se on niin kuin semmoinen kyyninen, väkivaltainen, synkkä, tällainen don't give a fuck asenteella, niin mun mielestä tämä ensimmäinen Robocop ei kuitenkaan ikinä ole niin kuin, siis semmoinen niin kuin, ilkeämielinen, vaikka se on nihilistinen, kyyninen, väkivaltainen, mutta ei koskaan ilkeämielinen. Mä voin monta kertaa, monta instanssia sanoa Robocop 2, että tämä tuntuu vaan niin kuin, tämä tuntuu vaan tylyltä ja ilkeämieliseltä elokuvalta. Ja edelleen haluan painottaa sitä, että ei se paska ole. Kyllä mä sen mielelläni katon kyllä ton kakkosen kyllä, mutta kolmosta en saatana. Siitä voidaan vielä muutama sana sanoa myöhemmin taas. Ehkä niin kuin enemmän vielä painottaisin sitä niin kuin myös ohjaajaa. Paul Verhoeven tekemässä ensimmäistä oikeaa amerikkalaista elokuvaa, niin se on ymmärtänyt sen juju ja siinä oli paljon ideoita, mitä se itse vaihtoi siinä Cassarissa. Esimerkiksi se, että niin kuin, Cassarissa alun perin oli se, että tämä Murphy alkaa niin kuin unelmoimaan sen jälkeen, kun tämä Louis, se Nancy Allenin esittämä hahmo, on sanonut silleen, että Murphy, it's you. Se niin kuin laukaisee se. Mutta niin kuin Verhoeven nimenomaan halusi, että nämä unet alkaa ensin. Eli tämä on niin kuin tarina siis siitä niin kuin ihmismielen voitosta kylmän koneiston niin kuin kylmää koneistoa vastaan. Niin kun. Eli Verhoevenhän on sanonut, että Robocop on amerikkalainen Jeesus. Että niinhän se on. Se ensin ristiinnaulitaan, eli ammutaan seulaksi sitten, ja sen jälkeen niin se kuolee, sitten se nousee ylös ja niin brings vengeance. Mä en tiedä, tekikö Jeesus semmoista, mutta ei ainakaan Jeesuksella ole näin vitusti aseita saatana kuin Robocopilla. Eli ihan vitun mahtava, siis tämä Robotinin tämä panssaridesign, minkä se on suunnitellut. Ja siis sekin, se hajosi koko ajan. Niitä piti joka kuvauksen välissä olla niinku korjailemassa siitä, tiedätkö, maali hilselee tällä. Ihan kauheita varmaan ollut. Ja myöskin se, että pukuun meneminen kesti sen niinku muutaman tunnin sitten. Aina alussa jopa 6 tuntia, ja sitten vähän helpommin meni sitten äijä sinne puku. Mutta niinku se aseistus, mitä siinä on. Mä en muista, kuka se props-äijä oli, mikä tuossa dokkarillakin oli puhemassa, niin oli suunniteltu semmoisen erikoisaseen siis sieltä. Se oli Pohjanmaan automaattiase, mutta sitten se piippu on se, mikä tekee, että se suuliekki näyttää niin perhana isolta kyllä. Ja sitten tietysti se Cobra Cannon, millä lopussa sitten ammuskellaan siellä, siellä saakelin tehdasalueella ja sitten myöhemmin siellä OCP-rakennuksena. Ihan klassikko se. Malata, se on niinku serious firepower, niinku Clarence Pottiker sanoo jo. Stop motion efektit, niinku
Herra Jumala, Phil Tippett ja kumppanit on tehnyt sen Ed 209, vaikka nämä nyt ei mitään mun mielestä parhaimpia stop motion efektejä ole, mutta niin ne toimii tässä elokuvan puitteissa hyvin. Nykyään tietysti olisi käytetty CGI:tä sillä ja varmaan näyttäisi paremmalta, varmaan on monta nykyvesselikatsoja, jotka sen nää vittu ihan paskan näköisiä, vittu näyttää niin feikiltä tällä, mutta niin kuin, et mä en tiedä. Mä oon stop motionin fani ja mä oon tottunut katselemaan sitä. Mä en halua mitään niin kuin enhancement sitä, että se niin kuin aletaan seikeen ja tekee niin kuin lisää frameja. Niin kuin mä oon jotain nähnyt näitä Terminator-muokkauksia tällä. Ei sen tarvi. Se on sen näköinen, mitä se oli. Se toimii täydellisesti, miten se nyt tässä on. Niin kuin, vittu, ei, älkää koskeko siihen. Niin kuin, come on. Vittu, vähän sama, jos mä, niin kuin, mä menisin jokin taidemuseoon. Sanoin, että vittu, tää Mona Lisa, niin ei, selvästi tää on vähän niin kuin huonoja tekniikoita käyty. Mä vähän korjailen tuosta, että niin kuin sitä on vittu. Ei pidä tehdä niin. 5/5, koska tahansa. Meikäläisen suosikkielokuvia, jos en mä nyt osaa mitään niin kuin listaa sanoa, mutta aivan varmasti Robocop on niin kuin mukana top 5:ssä mun kaikkien aikojen parhaat elokuvat, ellei jopa niin kuin top 3:ssakin sitten. Vähän vaihtelee sitten, niin kuin tiedätkö sä, mielialan ja fiiliksen mukaan, mutta nyt kun katselin tämän tosiaan tästä 4K Ultra-hoololta, minkä Michael Helsingistä niin ihanasti, avokätisesti, siis iso kiitos Michael lahjoitti tätä, koska niin kuin nukuin tämän Steelbookin ohi, koska tää mulla oli jo, tää Arrow-videon, tää Blu-ray, boksi, missä on siis tää vihkonen ja tämmönen, tai bookletti ja nää kirjanen näin, niin mä ajattelin, että vittu, kun tää tuli 2019, mä ostin sen silloin, ja sitten se periaatteessa tuli sama julkaisu, ainoa ero siinä on, näissä on ainoa ero on se, että siinä on 4K-levy sisällä, mutta nyt on vähän paskan makua suussa saatana Arrow-video, vaikka yleensä tykkäänkin, että vähän niinku kusetuksen makua on, että pistetään ensin niin Blu-ray-boksi ja sitten sama boksi pari vuotta myöhemmin sitten pihalle. Okei, oli sinne 3 vuotta välissä, mutta enikäs, no nykyään ne tekee sen silleen, että esimerkiksi nyt kun justiin tuli toi, tai tulee City of the Living Dead 4K Ultra HD-boksi, niin tulee erikseen tulee Blu-ray tämmöinen boksi ja sitten tulee 4K-boksi ja niin se pitää ollakin. Ja minä todellakin tulen ostamaan sitten City of the Living Dead. Mutta niin kuin tämä meni sitten ohi tämä Steelbook. Mä ajattelin, että jos mä tämän 4K-na nyt sitten päivitän, niin se pitää olla Steelbook, koska en mä vitti tätä toista samanlaista pakettia ostaa. Mutta se meni ohi sitten ja se oli sitten, voi vittu. Se nyt on elämä pilalla, no ei vaiska. Mutta sitten Michael sieltä pisti paketissa mukana. Mä olen oikein ällikällä lyöty, herranjumala. Ja samassa pakissa myös oli toi Mad Foxes, mikä oli täysin järjetön elokuva kyllä, mutta helvetin hauska. Sinne vaan terkkuja Michaelille. Täytyy joskus tehdä joku Mad Foxes arvostelu kyllä, siis niin kuin herranjumala, teidän kannattaa kyllä katsoa. Kaikkien kannattaa katsoa. Perheen pilteenkin kannattaa katsoa Mad Foxes, missä muun muassa äijän kikkeli leikataan irti ja tungetaan sen suuhun sitten. Karate-ekspertit tekee tällä lailla siinä. Joo, no niin, mutta Robocop, niin, Steelbook. Okei, 4K Ultra HD:n kuvanlaatu on varsin hyvä. Olen nähnyt Robocopin jopa elokuvateattereissa. Vitu hyvä leffa, kerroinko jo, tykkään tästä elokuvasta. Mutta niin Robocop ei kuitenkaan mun mielestä ole ehkä niin kuin 4K niin kuin tämmöistä mitään referenssimatskua, johtuen ihan siitä, että siis tämä on pienen budjetin elokuva, tai siis alempaa keskitasoa budjettielokuva 80-luvulta, niin se tarkoittaa sitä, että välttämättä valaistusolosuhteet ei ole aina ollut optimaalisia. Välttämättä ei ole välttämättä ehkä niin kuin kuva ihan kohdillaan, aina siis niin kuin fokus koska on ollut kiire tehdä. Ja niin kuin sanottu, niin kuvausolosuhteet tässä on ollut helvetin hankalat kyllä. Että niin, ja myöskin se, että tässä on paljon niitä semmoisia videolle kuvattuja matskuja, kuulostaa paskalta, mutta siis se, että esimerkiksi Robocopin se visiiri siinä kohtauksessa, missä Dick Jones vittuilee sieltä, tai sitten satana vittu, sulla on direktiivi 4, niin siinä kohtauksessa se on kuvattu videolle, kun se alkaa sekoilemaan. Ja myöskin nämä kaikki nämä televisiolähetykset ja televisiomainokset, ne on kuvattu beta-camille, niin niiden materiaalit luonnollisesti on vähän vaihtelevaa, eikä mitään 4K-matskua. Ja myöskin se fakta, että tässä on sekä theatrical että unrated director's cut, ja se director's cut, totta kai aina kannattaa se valita, kun katselee
niin tota, se on otettu sitten niin kuin negatiivikopioista niiden matsku. Eli siis se ei todellakaan ollut aikanaan mitenkään kirkossa kuulotettua se, että niin kuin, okei, me tehdään vaan Director's Cut tästä elokuvasta. Vain niin kuin 3 vuotta myöhemmin, 90, kun ne alkoi työstää sitten Director's Cutia Criterionin laserdiskiä varten, niin siinä oli vasta 3 vuotta kulunut, niin silti ne ei meinaan löytää niitä unrated-matskua, mutta thank fucking Christ, ne löysi ne klipit sitten, ja nythän se on periaatteessa niin kuin se perusversio, se on se Criterion Collection unrated cut, eli se mikä on tässä vanhalla Blu-rayllä ja suomalaisella Blu-rayllä, ja tässähän on tämä Criterion DVD sitten, missä oli ekalla. Täällä muuten taitaa olla ensimmäisiä DVD:itä, mitä mä ikinä hommasin kyllä. Tämä ei ole se sama kappale. Tämä taisi tulla jossain lahjoituspaketissa. Mä olin aikaa sitten jo hankkiutunut eroon tästä Criterion klassikko DVD:stä, mutta on nyt sen nostalgiasyistä pitänyt hyllyssä, koska tämä on Robocop-kokoelma sitten. Mutta pointti on se, että se laatu heittelee niin kuin ihan laidasta laitaa, että niin kuin tietäkää se. Mutta sanottuani kaikki tämän, niin mä en yhtään hauku Robocopin kuvaa. Mä vaan sanon, että se on niin kuin, ei referenssimatskua. Kuva on oikein terveen rakeinen, siis semmoisen, että näyttää filmimäiseltä ja näyttää varmaankin semmoiselta, minkälainen se on ollut aikaisemminkin silloin, kun se on teatterissa ollut. Ja myöskin se, että niin kuin sanottu, nähty monta kertaa, niin tarkkuus on omaa luokkaansa. Se löytyy uusia yksityiskohtia niin kuin, tiedätkö, näyttelijöiden kasvoista. Niin kuin näin. Ja se piti vielä mainita tässä, että tämä on 2013 valmistettu tämä 4K-masteri, eli ei mitään ihan uusimpia mastereita kyllä. Mä luulen, että se ei varmaan ehkä toisi kauheasti enää, vaikka se uudelleen 4K kannattaisi ja mastereittaisi. En tiedä, voi olla, että ehkä tulevaisuudessa tulee joku niin kuin 2033 sitten uusi 4K tai 8K-skanni sitten. Kenties, mutta niin voi olla, että se ei kauheasti enää sitten niin kuin paranna. Mutta siis hei, näin julkaisuna, jos ei sulla mitään julkaisua Robocopista tai sulla on vaikka vaan niin kuin toi DVD, niin ehdottomasti kyllä niin kuin kannattaa päivittää kyllä, ja siis nimenomaan tähän Arrow-videon 4K Ultra HD, ja siis niin kuin vittu ekstroja on niin kuin up the ass, niin kuin siinä on kaikki Legacy-ekstrat ja muutamia uusia Ed Neumayer ja Michael Minerin haastatteluja, siis niin kuin tässä on vielä jopa sillä lailla tässä Arrow-videon boksissa, oli se sitten Blu-ray tai 4K, siinä on niin kuin theatrical versio comparison ja TV-versio comparison. Ja sitten tässä oli tämä bukletti, mikä kertoo sitten näistä, että paljonko oli TV-versio leikattu ja mitä kirosanoja siellä on vaihdettu. Tällä aika hulvatonta katsottavaa kyllä. Että, siis niin kuin hyvin äärimmäisen kattava paketti kyllä tämä Arrow-videon boksi. Mutta sen lisäksi sitten eräs katsoja otti yhteyttä, että hei, ostin 2 Robodokkia tuosta. Mä en muista, kuka se oli. Ei nauhoittaisi muista. Että niin kun, haluatko ostaa tämän toisen sitten? Mä otan, no kai mä voin. Mun pitäisi muutenkin varmaan olisi pitänyt ostaa. Et totta kai tää kuuluu Robocop Collection, tää Robodok. Elikkä 2 Robodok-fanin niin kun, tekemä dokumentti usean vuoden aikana. Tämähän oli se joku Kickstarter-rahoituksella lähtee liikkeelle. Tämä myöhästyi vuosikausia. Tästä niin kuin varmaan puhuttiin, että tämä on ihan ikuisuusprojekti, että tuleeko tämä ikinä valmiiksi. Että pitikö tämä alun perin tulla 2015 tai jotain, mutta 2 elokuvan tekijä, jotka on hirveitä Robocop-faneja, lähti tekemään sitten tämmöistä dokumentteja. Robodoc tuli. Eli tämä on 4 osaan jaettu tämmöinen dokumentti Robocopin tekemisestä. Tämä lähtee ihan siitä alusta asti. Eli siinä just, että mistä idea on tullut, se sanoi se Michael Myers, että oli Blade Runnerin kuvauspaikalla ja sitten katsoi, että ii saatana, tämä on niin vittu niin parasta filmiä, mutta nämä robotit, mitä nämä saatana kaimaanit, Blade Runner, ne näyttää ei ihmiseltä, että hän haluaisi tehdä kunnon niin kuin robottielokuvan, tiiäks. Ja sitten se tapasi Ed Neumayer, mikä oli tehnyt semmoista käsäriä kuin Supercop, missä äijät on kyttiä ja sitten ne pistää sotte haarniskan päällä ja sitten se haarniska on niin kuin, että sinut tulee voittamaton kyttä tällä ja mutta sitten se haarista jotenkin alkaa sitten hallitsee sinua ajatuksiakin jollain tavalla. Sitten ne päätti yhdistää sitten tämän Supercupin ja Robocop-kässärin sitten. Ja niistä sitten sitä alkoi tuottamaan. Ja tietysti, miten ne päätyi sitten Paul Verhoeveniin, niin sehän on legendaarinen tarina, että Paul Verhoeven ei todellakaan
tykännyt koko ideasta. Ihan täyttä paskaa. Kaikki vihasi tätä nimeä, koska niin kuin, tämä oli niin lapsellinen, mutta onneksi ne piti tämän nimen Robocop, koska tämä kertoo täsmälleen, mistä tämä elokuva kertoo. Mutta onneksi myös Paul Verhoeven sitten vaimo käännytti, että luepa se uudestaan, se kässäri. Että tässä on just semmoisia ideoita, mistä sä tykkäät. Ja no, sittenhän se loppu on historiaa. Verhoeven lukija sanoi, että niin sä oot mut ihan oikeassa. Tässä on helvetisti kaikkea tämmöistä siistiä tavaraa, mistä hän tykkää. Jeesus, ristiinnaulitseminen, ylösnousemus, kosto, näin. Ja siitä oli, tässä oli paljon käsitelty sitä, että Verhoeven halusi tiettyjä muutoksia. Esimerkiksi hän halusi poistaa kokonaan ton Murphyn perheen tästä. Että hän halusi enemmänkin, että Robocop olisi ollut semmoinen niin kuin, ehkä niin kuin enemmän semmoinen playboy-äijä edellisessä elämässä. Mutta sitten kävi niin, että se oli ehdottomasti muista. Niistä tehtiin kolmas versio, se mikä Verhoeven luki sitten läpi. Ja sitten se oli sanonut, että vittu, okei, tiedätkö mitä? Mennään takaisin siihen edelliseen versioon. Mä oon väärässä. Mä olin väärässä tässä asiassa, kyllä. Sen jälkeen, kun ne on päässyt tästä, niin kun, tästä alkuhommasta eteenpäin, eli on kässärit tehty, valittu näyttelijät tällään, niin siinä, myös, siinä myös selitetään se, kun Peter Weller tosiaan niin kun, niitä liikkeitä harjoitteli. Se oli tosi vaikea löytää ensinnäkin näyttelijää tähän Robocopiin, ja siis niin kun ensimmäisenä ehdoteltiin kaikkia nimiä tällä, jopa Schwarzeneggerin nimikin on heitetty, mutta mä vähän luulen, että Schwarzenegger ei olisi lähtenyt edes. Mä en usko, että sitä olisi oikeasti tarjottu, koska se oli tehnyt jo yhden robottiroolin, ja periaatteessa Commandon jälkeen niin se ura oli hirveässä nosteessa, niin ei se varmaan olisi halunnut enää tulla tämmöiseen robottirooliin, mikä on ehkä jossain määrin rajoitettu rooli. Ai niin sitä voisi luulla. Mutta niin kuin rajoitettu sellainen perinteisessä mielessä, että ei näy naamaja eikä ole kauhean mielekkäitä repliikkejä sitten, mutta lopulta sitten päätyivät Peter Welleri, joka joutui harjoittelemaan sitten tämän miimikon kanssa sitten näitä robottiliikkeitä, 4 kuukautta harjoitteli, ja sitten kun robotin sai vihdoinkin tämän puvun valmiiksi, se tuli myöhässä ensin, se puku oli valmiissa, niin sitten tämä on niin vitun jäykkä, me ei pystytä mitään tekemään, mitä tota noin, niin ollaan suunniteltu, fuck this shit, hirveä riita, ja siis niin kuin ilmeisesti Peter Weller on erittäin niin kuin tämmöinen jääräpäinen äijä tota, ja Paul Verhoeven oli kuulemma tosi vittumainen siellä kuvauspaikalla, myös Peter Wellerille ja varsinkin Robotiinille sitten, että vittu te amerikkalaiset ei osaa vittu mitään tehdä, saatana, ettei vittu, ei hevo vittua, niin kuin osaa saa mitään aikaa, että koko ajan mitään ei tämmöistä voi tehdä ja tällä. No, onneksi kuitenkin sitten Peter Weller jatkoi tätä hommaa, ja ne keksi sen pantomiimikkoäijän kanssa niin kuin uudenlaisen tavan siihen, että ajattele sitä, että sä oot vankina tässä, niin kuin tässä puvussa, ja se on niin kuin raastaa sua, ja sitten sun liikkeet on tällään, niin kuin näin. Ja loppu on historiaa, niin kuin se on tosi ikoninen tämä Robocopin kävely ja kaikki nämä maneerit, mitä se tekee, ja myöskin se repliikkien ulosanti, mitä Peter Weller tekee, niin se on niinku taito sinänsä. Ei varmaan moni osaisi tehdä kyllä tommosta. Että mun on vaikea kuvitella ketään muuta niinku näyttelemässä Robocopia kuin Peter Weller. Että kiitos sinne yläkertaan tai alakertaan, että Peter Weller on tosiaan valittu tähän rooliin. Sitten sen jälkeen, kun ollaan päästy tässä esituotantovaiheesta, niin tämä dokumenttisarja, niin tämä niinku käy periaatteessa kohtauksesta läpi niinku, että mikä siinä oli oleellista ja tällainen, ja siis haastattelujen muodossa. Ne on about kaikki tyypit saanut tähän haastateltavaksi, mikä oli mitenkään oleellista niin kun siinä kohtauksessa. Se on jotenkin mahtavan, niin kun, mahtavan yksityiskohtausta. Ihan propmasterista, asemestarista ja niin kun näyttelijöistä, siis kaikki näyttelijät on tässä, lukuun ottamatta tietysti niitä, jotka on kuollut. Esimerkiksi toi Miguel Ferrer on kuollut. Se ei päässyt valitettavasti kertomaan tästä mitään, mutta ilmeisesti se oli, oliko se sitten ton kaveri, ton Peter Wellerin. Älkää lyökö, jos olen väärässä tällään, koska niin kuin tässä dokumentissa on ihan älyttömästi asiaa. Niin kuin, siis Robocop-rakastajan unelmadokumentti kyllä tämä. Asioita, mitä opin Robocopista, mitä en ole ikinä kuullutkaan, oli esimerkiksi se, että muistan sen kohtauksen, mikä tässä muuten Catchmatchin maalaus on tämä, mikä on lähdössä tuonne Henkmeisterille sitten. Se kohtaus, missä Robocop estää sen kaupan ryöstön siellä alkupäässä, missä se on se fuck me, kun se ampuu kiväärillä. Muuten by the way TV-versiossa se huutaa, why me, why me, why me, mikä on tavallaan
ehkä järkevämpää sille hahmolle, koska niin kun, mä jotenkin, se oudolla tavalla syventää sitä hahmoa, että sillä on niin kun, koko päivä mennyt päin vittua, niin kun, elämä potkii päähän ja viimeinen pisara sen elämässä, niin kun, mikä niin kun, oikeasti katkaisee kamelin selän, on se, että se, kun se ryöstää kauppaa, mitä se varmaan tekee usein, niin Robocop saapuu sitten pidättää ja se ei kuole mistä, why me, why me? No okei, mutta se on fuck me ja se Robocop lyö sitä tällä, mutta sitä en tiennyt, että siinä kohtauksessa oli lapsinäyttelijä, mikä niin kuin ensin tulee sinne kauppaan ja se pöllii jotain suklaapatukoita tällä ja sitten tota se ryöstäjä tulee ja sitten Robocop tulee tällä ja hakkaa sen sinne, heittää sitä limsan kaappiin tällä. Niin sitten siinä niin kuin se lapsi niin kuin ottaa ne suklaapatukat ja menee siihen tiskille sen jälkeen. I'll take this, että se niinku periaatteessa niinku näkee, että rikos ei kannata. Mutta siinä kävi niin, että se oli kuvattu se kohtaus niinku vasta sen niinku kilun nämä jutut, ne oli kuvattu puolen yön jälkeen vasta. Ja Texasissa on ilmeisesti hirveän ankara sillä lakisäädäntö, että ei saa niinku lapsityövoimaa, ei saa käyttää, niinku, absoluuttisesti ei saa käyttää. Että niinku, jotta ne siis halusi niin kuin estää sen, että tota, ei ole mitään lakijuttua tai mitään tämän jälkeen, niin ne vaan siis leikkaa sen kokonaan pois, eikä ole ikinä käytetty. Siitä ei ole missään poistetuissa kohtauksessa ei mikään. Mutta sen jätkän haastattelu oli tässä dokumentissa, ja sen, tota, no, niin, se oli niin kuin sellainen piirroksin niin kuin illustroitu se, että miltä se kohtaus näyttää. Tämä just kertoo siitä, kuinka niin kuin pietillä ne on, nämä tyypit on tehnyt tätä dokumenttia kyllä. Tämä käy tosiaan siitä lähtien kaikki kohtaukset, että miten ne esimerkiksi erikoistehosteet tehtiin siinä kohtauksessa, kun tota Murphy ammutaan palasiksi siinä, missä se nukke liikkuu. Täällä. Se oli polkupyörä jollain, niin tiedätkö, näillä polkimilla tehty, se, että se liikkuu ketjolla polkimilla tehty ja näitä mennä läpi. Robotiin muuten on semmoinen henkilö. Se ei ole tässä. Se olisi aika oleellinen henkilö, joka olisi tässä dokumentissa pitänyt olla, mutta se ei ole. Ilmeisesti se lopettiin vähän Total Recallin jälkeen nämä erikoistehoisten hummat. Eikä niin kuin halua missään tekemisen niiden kanssa. Se on tosi sääli, koska niin kuin Robotiin on vastannut kohtalaisen monesta ikonisesta palvotusta 80-luvun efektisysteemistä kyllä. Tähän loppupäähän voidaan myös pistää hauska kaneetti sitten, minkä opin kanssa tästä Robodogista sitten, että ilmeisesti Peter Weller oli kova nussimaan siellä kuvauspaikalla. Siinä vähän vihjata, että oli sinkkuus mies tällä. Kyllähän siellä vipinää kävi kyllä, että se oli esimerkiksi ne, kun ne mallit, jotka vetää kokaiinia siinä Miguel Ferrerin kanssa, niin kuulemma Peter Weller oli tullut katselemaan sen kuvauspaikan ja lähettänyt jonkun kirjeen, että voiko antaa sen tolle? Sitten sanoi, että vittu, sä oot hyvän näköinen. Joo. En tiedä, menikö ne sitten panemaan, mutta tämmöistä hauskaa kyllä pientä yksityiskohtaa on tämä dokumentti täynnä muisteluita tällä ja näin, että se, mikä tästä päällimmäisen jää mieleen, on se, että siis tämä oli vaikea projekti tehdä. Tämä oli hämmästyttävä, että tämä edes saatiin loppuun asti tehtyä. Hämmästyttävä, että Verhoeven sai olla loppuun asti siellä paikalla. Hämmästyttävä se, että Verhoeven oli ilmeisesti tosi ankara ja vittuili kaikille. Kuulemma, tässä oli hauska, kun selitti, että Robotiimin kanssa kuulemma joutui melkein jo käsi rysyyn siinä, kun se oli, ne teki niitä efektitestejä, että miltä näyttää se Murphyn pää, kun se ottaa sen kypärän pois. Ja sitten Verhoeven on yhtään tyytyväinen siihen väriin, että miltä se iho näyttää. Ja ne oli vasta testejä. Sitten vittu saatana, oikein ruvennut töniin toisen. Vittu paskaa saatana. Ja Robotina menee herma. Mutta ihme kyllä, Robotiin tuli sitten Total Recallin kyllä sitten sen jälkeen. Ja toinen hauska juttu, mikä tästä tuli mieleen, niin sanon vielä sen, että Robocop, siis toi Peter Weller halusi, että sitä kutsutaan Robox tai Murphyks kuvauspaikalla, ei Peteriksi, ei mitään. Sitten osa porukasta oli sitä, voi vittu, haista nyt vittu, mitä paskaa. Ja sitten se oli se, mä en muista sen äijän nimeä, mutta se, niin kuin se asemestari, property master, eli se oli ollut siellä teollisuusalueella, siellä jossain kiivennyt sinne tikkaita sinne ylös, että on valmiina kuvaamaan jotain kohtauksia. Ja sitten se oli sanonut Peter Weller, että Robo wants an Oreo, eli semmoinen keksi, Oreo-keksi. Sillä oli ollut 6 niitä kädessä. Ja
sanoi, että vittu, ei, mä en tunne, kuka se robo on, että mä en tunne sitä, se efektimestari oli, tai se asemestari, että mä en tunne, kuka vittu se robo on. Sitten Robo Once and Oreo olisi jatkanut sitä, niin se oli pistänyt kaikki keksit suuhun. Kato, siinä vittu, sä et saa mitään. Se oli näin kireä tunne. Se ei ollut mitenkään niin kuin vitsi eikä hyvässä mielessä, vaan siis kuvaukset seisoi sen aikaa. Sitten joku kävi sieltä alhaalta, juoksi sinne ylös tuomaan Oreo-keksiä, koska se Petervelle sanoi, että vittu, mä en kuvaa mitään ennen kuin mä saan Oreo-keksit. Tämä oli se name of the game. Ja kaiken kaikkiaan hieno ja eeppinen dokumentti, hieno eeppinen tarina hienosta eeppisestä elokuvasta. Tämä kannattaa kaikkien katsoa, joka yleensä tykkää Robocopista ja siis niin kuin elokuvan tekemisestä kyllä tota noin, niin erittäin niin kuin tämmöisiä silmiä avaava juttu ja siis sellainen viihdyttävä, kaikin puolin viihdyttävä, että niin kuin hyvin tehty, rullaa hyvin, ei kukaan näistä tyypeistä, mitkä on niin kuin siinä kameran edessä, niin ei ole mitenkään kuivia ihmisiä. Siis täysin rinnoin voin suositella, annetaan sillekin 5/5 niin kuin parhaimpia elokuvan tekemisdukkareita, mitä olen koskaan nähnyt, kyllä. Tähän loppuu sitten, hei, Robocop-kokoelmaa käydään läpi. Tässähän on tämä 10 minuuttia 49 sekuntia leikattu fix-versio sitten, ai, siinä on paha. Täytyy joskus tehdä semmoinen erikseen leikkausvideo sitten siitä. Sitten meillä on tämä suomalainen DVD, Blu-ray anteeksi, on tässä aika, näin tätä Blu-rayn ensimmäisiä julkaisuja, niin kuin ensimmäisiä Blu-rayta, aika paska kyllä täytyy sanoa. Sitten tietysti tämä Criterion DVD oli lahjoitus. Tämä on näitä ensimmäisiä DVD:tä, mitä mulla oli sitten. Ensimmäisen, missä oli Director's Cut sitten. Sitten näistä uusista, niin tässä on tämä Arrow Video on tämä 2019 Blu-ray-julkaisu, missä on sitten tämä tosiaan tämä kirjanen mukana ja julistettakin on siellä sisällä sitten, mitä kaikkea täältä löytyy. Kattokaa sitä, että oi, kun on hieno tämmöinen Arrow Video -kansi. Tämä on hieno. Mutta totta kai tämä on myös ikoninen. Tässä muuten dokumentissa kerrotaan, että miten tämä oli saatu, siis tämä mainos. Siis tämä mainosjuliste oli saatu aikaan. Niin kuin, siis se oli vaan niin kuin joku tämmöinen tuotantostilli. Ja sitten se on niin kuin maalattu siihen päälle sitten. Ja niillä oli vähän vaikeuksia löytää se oikea tyyli tuohon mainokseen. Sitten tosiaan tässä on vielä tämmöinen, tämäkin oli joku lahjoitus sitten, tämä ulkomainen DVD. Tämä on ihan sama kuin se suomalainen Blu-ray. Ja sitten tietysti Michaelin lahjoittama Steelbook 4K Ultra HD on siinä. Mahtava julkaisu. Sama sisältö siis kuin tässä tuossa Arrow-videon tässä isossa boksissa, mutta siis tässä ei ole sitä kirjaa eikä julistetta, mutta täällä on tämmöinen pienempi bukletti mukana sitten kyllä. Ja sitten tietysti RoboDog. Siinä pistetään kunnia paikalle hyllyn heti näiden viere. Lisäksi mulla on Robocop 2, mitä tässä jo näytinkin, se löytyy. Sitten on Robocop 3, hyi vittu, siis niinku tää on sitä pahinta paskaa. Just kertoo siitä, että mitä tapahtuu, kun tuotantoyhtiö ajattelee, että joo, me tehdään tässä lapsille sopiva, niin kaikki tulee katsoa. Näin muuten vittu elokuvissakin, vittu se oli pasko. Siis niinku vittu, siis me tiedettiin, että tää on niinku vitu huono. Mutta kun mentiin elokuviin kattoon, niin okei, vittu, mä en tajunnut, että tää on näin vittu huono, hyi vittu. Siis niinku, ei kukaan ei voi, ei vittu oikein, ei vittu. Sitten tässä on Robocop 2, tietysti leikattu suomalainen VHS. Ei ole ihan niin paljon leikattu 10 minuuttia kuin ensimmäistä, mutta ihan tarpeeksi kyllä. Sitten meillä on Robocop 3, suomalainen VHS. Tää taitaa olla peräti leikkaa, mutta jostain mä kuulin, että se elokuvateatterin versio oli vähän leikattu, mutta tämä on vahvistamaton tieto. Sitten mulla näiden lisäksi sitten suomalainen VHS tätä Robocop TV-sarjan pilottia sitten, joo. Oon joskus kattonut ja silloin muistaakseni sitä liveä varten kattelin tämänkin ja totesin, että ihan vittu waste of time kyllä. Sitten viimeisenä tässä on liveä varten ostettu, silloin puhuin näistä, niin Robocop 2000-luvun sarja Dark Justice. Eli tässä on neljä eri jaksoa tehty televisioon varten. Tämä oli vähän parempi kuin toi. Siis tämä on oikeastaan, tämä ei ole niin pienille
siis tämä ei ole lapsille suunnattu, tämä on ihan aikuisille suunnattu, mutta ei tämä mikään voittaja kyllä. Itse asiassa nyt kun mä muistelen tätä pari vuotta sitten kun katoin, niin ei ole mitään muistikuvia tässä. Sitten viimeisenä tästä löytyy, tämä oli Mustan Lesken lahjoittama Robocop Making of -dokumentti. Kirja! Tässä oli myös paljon tietoa ja hienoja kuvia kyllä tämän elokuvan tekemisestä, kyllä. Huhhuh, tässä tuli pitkä pätkä. Hei, mä pistän tuonne kuvaustekstiin linkkejä, jos haluatte ton 4K tilata sitten, tai ton Blu-ray-version, tai jos haluatte tilata ton Robodokin, niin siellä on linkkejä sitten, jos se sillä lailla kiinnostaa. I'd buy that for a dollar! Ja tämä tässä tältä kertaa. Kiitoksia, kun jaksoit katsolla. Ja nyt menehän katsomaan jotain Robocopiin liittyvää, tai katso tästä seuraava video.